Ja tuolla paikan päällä, se oikea paikka, jossa pelataan, se on Los Angelesissa. Sen Pasadena-nimisessä kaupunginosassa, olkoon sitten vaikka kaupunki ja ottelupaikka on nimeltään teille varmasti varsin tuttu Rose Bowl Stadion. No tietysti varsinaisesti amerikkalaisen jalkapallon stadion, mutta sillä pelattiin, joka varmasti tällä hetkellä on nimettävissä missä maailmankolkassa tahansa maailman parhaaksi jalkapalloilijaksi. Sieltä olivat unohtuneet kasetit muutamilta mailta mukaan ottamatta. Ja tässä katsotaan sitten pikkuhiljaa joukkueiden kokoonpanoja. Ja ennen kaikkea näitä kansallislauluja laulettiin nuorten maailmanmestaruuskisoissa yleisurheilun osalta. Jennings Rankin on numerolla 14, Stiilikekin on mukana, hän on numerolla 5, Englannin Butcher numerolla 4, Amoros 2, Tanskan Lerby 6, Magat Länsi-Saksasta 17, Skotlannin Strachan 11, Neuvostoliiton Belanov oli siinä ja sitten tästä tulevat muun maailman vaihtopelaajat 7 Kontti, 8 Sveitsin Herman, maalivahtivaramies on Neuvostoliiton Dazajev, kenttävaihtoja 15 Etelä-Korean Park ja 16 Marokon Timumi. Maalissa on siis 18 Pompidou. Ja sitten tulee varmasti puolustuslinja ruutuun seuraavana Josimar 13, Brown 5, Julio Cesar 14, Meksikon Servin. Viihtyisää, mukavaa loppuiltaa teille kaikille, sunnuntai loppuiltaa teille kaikille, jotka vielä tässä vaiheessa olette kuvaruutujen ääressä. Pari tuntia me tulemme viettämään nyt jalkapallon merkeissä, aivan oudoissa merkeissä tavallaan, niin kuin nämä kuvatkin kertovat. Ne kertovat siitä, minkä asian hyväksi tänään ollaan liikkeellä. Ollaan tekemässä jalkapallolla rahaa maailman lapsille, eli toisin sanoen YK lastenavun UNICEFin hyväksi. Tuomaripallolla peli jälleen käyntiin ja pallo on siis valkoaisuisen Amerikan joukkueen hallussa. He ottaa rauhallisesti poikittain pelaamalla omalta alueelta pelin haltuunsa. Maradona, nopea avaus laitaan, sieltä tullaan kuitenkin keskustaan ja saman tien tulee sitten ensimmäinen vapaa potku. Muun maailman vapaa potku varsin mukavasta paikasta, annetaan hyvin maaliaukolle ja siellä se on. 1-0 ja maalin tekijänä on Butcher, tuo englantilainen ja nyt skotlantilaisjoukkueen Glasgow Rangersiin siirtynyt toppari, pitkä, komea mies oli päineen siellä paikalla ja tekee myös sitten muun maailman joukkueelle 1-0 johtonumerot. Tässä me näemme tuon tilanteen uudelleen. Vapaapotku annetaan sieltä hyvin kierrettynä. Butcher nousee selvästi muita kerrosta korkeammalle. Alemao, Falcao, nosto vasempaan laitaan. Ja nyt tulee tilanne, kova tilanne tuleekin. Maradona viimeistelemässä, mutta niin pienessä kulmassa, että maalin sivuverkkoon tuo laukaisu vie tiensä. Tässä tämä tilanne uudelleen. Negretteeltä mukava syöttö takaisin Maradonalle ja sitten Maradonan veto ja 18 Ranskan nosto. Kova laukaus, jonka Jennings sydänurkasta kuitenkin selvittää. Tuloksena on kulmapotku, joka on kaiken kaikkiaan jo 4. Amerikan joukkueelle. Tuosta tuo laukaus lähtee ja Jenningsillä on pientä tuskaa, mutta joka tapauksessa hän siihen paikkaan yltää. Laukaisija on Negrete, Meksikon aikamoinen maalityttö. Mutta pallo kuitenkin maailman joukkueelle. Paolo Rossi tulee nyt hyvään paikkaan, viivyttelee laukauksessaan, mutta vetäisee viime hetkellä ja vetää saman tien ohi. Ajautui hieman pieneen kulmaan. Tässä tuo paikka nähdään.
Ja pikkuhiljaa tämä ensimmäinen jakso alkaa olla päätöksessä. Ja juuri nyt taitavat kaikua sieltä tuomarin ensimmäisen jakson päätösvihelykset, niin kuin kaikuvatkin. Me menemme kaikki nyt sitten viettämään pientä taukoa. Katsotaan, tuleeko kuvaruutuihin jotakin mukavaa tauko-ohjelmaa. Me emme sitä tiedä täällä Tohlopissa Tampereella. Mutta joka tapauksessa maalivahdit esittäytyvät teille lähikuvissa. Pat Jennings siinä. Ja sitten Rankään ainakin hetken aikaa vetää nyt henkeä ja verryttelee jalkaansa taas pelikuntoon, mutta niin hän on jo nopeasti vauhdissa uudelleen. Tilanne vaikutti paitsiolta, mutta katsotaan nyt sitten mikä on tilanne. Maradona juhlii, mutta turhaan. Kyllä tuo tilanne oli jo hänen syöttövaiheessaan ehdottomasti paitsio. Negrete oli liiaksi edessä ja kieltämättä siitä tulee hieno hyökkäyshän tuo on, mutta tässä vaiheessa Negrete on selvästi jo paitsiossa. Syöttö takaisin Maradonalle on erinomainen. Se ei ole enää paitsiotilanne missään tapauksessa, mutta tuo ensimmäinen syöttötilanne sitä oli. Siellä on myös Almao. Ja sitten hyvä syöttö Maradonalle, joka pääsee laukaisemaan, mutta vetäisee tolppaan. Ja on harmissaan. Siinä oli Dassajevilla tosiaan tuskallinen paikka. Torjuntaan hän ei pystynyt, mutta oli kuitenkin aivan oikeassa paikassa, kun pallo palautui kulma tuosta maalin pystypuusta. Tässä me näemme tuon paikan uudelleen. Näemme jälleen kerran, kuinka erinomainen nopeitten tilanteiden mies tämä on. Tämä mies, joka hetkeksi siinä pysähtyi kuvaruutuihin. Diego Maradona ja Lerby. Stiilige ylhäällä jälleen kerran. Felix Magath, toinen länsisaksvalaispelaaja. Ja siinä erinomainen hieno tilanne. Rosto vetäisee suoraan. Ei ollut Rosto tietenkään, vaan oli se toinen tummatukkainen eli Paolo Rossi, joka vetää suoraan komeasti syötöstä. Ja niin ovat numerot muun maailman hyväksi 2-0. Se oli juuri sellainen hyökkäys, jonkalaisiin muun maailman joukkue pyrkiikin. Selkein pitkin syötöin edetään. Stiilige vetää tuonne ja sitten Magath, joka vetää tuon hyvän ristipallon, josta Paolo Rossi tulee siitä aivan paitsio rajamailta ja suoraan syötöstä jatkaa pallon verkkoon, niin kuin tässä näemme vielä kertaalleen. Ja niin numerot ovat 2-0. Muun maailman joukkueen manageri Franz Beckenbauer. Toistaiseksi varmasti varsin tyytyväinen oman joukkueensa esitykseen. Jenkkipelaaja siellä palloa vei ylös, sitten erinomainen. Ja siinä tulee tuo kavennus pitkän yrittämisen jälkeen maalin tekijänä Paraguayn Roberto Cabanas. Siinä muun maailman puolustus pääsi jo pariin otteeseen väliin, mutta loppujen lopuksi Cabanas pystyi työntämään pienten väärinkäsitysten jälkeen pallon verkkoon. Dasajev ei yltänyt täysin siihen palloon. Tuossa tilanteessa me näemme tämän nyt. Maradonan syöttö tulee sinne. Ja siellä on 4 miehen rypäle, joka taistelee Strackan alimpana loppujen lopuksi. Stiiligekin yrittää paikalle, mutta pallon toimittaa tämä mies. Roberto Cabanas, Paraguay. Maradona nyt pienin siirroin tullaan voimakkaasti loppujen lopuksi ylös. Romero. Ja siinä jälleen kova tilanne, jonka selvitti ainoastaan Dasajevin erinomainen jalkapelastus. Ne työnnettiin kerta kaikkiaan irti pallosta ja niin tulee Maradona. Nopea syöttö ja takaisin seinäsyötöstä ja Maradona jatkaa edelleen. Cabanas ja sitten paikalla on Diego Maradona, joka Dasajevin torjunnan jälkeen. Dasajev joutui nopeaan torjuntaan, jossa hän sylkäisi pallon eteensä ja niin ovat numerot Maradonan toimesta 2-2. Tässä kamppailussa, joka vaikutti jo niin selkeästi muun maailman heineltä. Nyt kuitenkin numerot ovat 2-2 ja katsomossa riemuitaan tietysti ennen kaikkea tästä maalista. Siitäkin syystä, että sen teki Maradona ja toiseksi siitä syystä, että sen teki Amerikka, joka näin pääsi
tasatilanteeseen. Tässä me näemme paikan uudelleen. Cubanas laukaisee ja sitten sieltä kolmenkin sinipukuisen välistä tulee Maradona, joka osaa olla oikeassa paikassa oikealla hetkellä ja tekee myös väistämättömästi 2-2 tasanumerot. Ja niin on sitten tietysti olemassa sekin vaara, että me näemme tässä pelissä vielä rangaistuspotkukilpailun. Ja sitten me jäämme odottelemaan rangaistuspotkukilpailua. Ainakin teleksit niin kertovat, että tämä peli siinä mielessä päätökseen saakka pelata. Mutta sen me näemme aikanaan. Ja niin on tämä kamppailu päättynyt. Se päättyy siis numeroin 2-2. Ja me jäämme odottelemaan muutaman minuutin vielä ja katsomme sitten tuo rangaistuspotku-ratkaisun vielä. Mielenkiintoista katsoa, mitkä pelaajat kummastakin joukkueesta tuohon rangaistuspotkutilanteeseen sitten nimetään. Ja yhtäläisesti mielenkiintoista nähdä, miten tämän tyyppisessä pelissä näiden pelaajien muun maailman ensimmäinen laukaisija. Ja hän vetää varmasti verkkoon ja niin Amerikka saa lähteä yrittämään tasoitusta. Katsotaan, kuka Amerikan joukkueesta tulee pilkulle. Ja maalissa on nyt sitten Dasayev, äsken siellä tietysti oli Fernandez. Negrete vasemmalla lähtee ja Dasayev torjuu. Vai menikö tolppaan jompikumpi? Vaikutti torjunnalta. Tilanne siis edelleen muulle maailmalle 1-0. Ja katsotaan, kuka tulee vuorostaan muun maailman toiseksi laukaisijaksi. Tässä tuo äskeinen kyllä tolppalaukaus se oli, eikä torjunta. Sören Lerby on toinen muun maailman joukkueen laukaisija ja vetää myös sisälle. Niin on tilanne 2-0. Laukaisijana nyt vuorossa ja hän vetää toki väistämättömästi Dasayevin taakse. Numerot 2-1. Amoró on nyt siis vuorossa. Otti hidastetusti ja Fernandez pystyy myös tuossa tilanteessa torjuntaan. Numerot siis edelleen 2-1 ja nyt on Amerikalla mahdollisuus tasoittaa tuo tilanne. Tähän saakkahan. Ja nyt on sitten mielenkiintoista nähdä, mennäänkö tasoitin 2-2. Kyllä mentiin rohkeasti, röyhkeästi poikkihiiren alle. Numerot siis 2-2. Ja Strachan harhauttaa Fernandezin, perusteellisesti vetää tarkasti. Cabanas onnistui, hänkin. Numerot ovat Etelä-Korean miehellä on nyt tavallaan ratkaisu jaloissaan ja hän epäonnistuu. Tuollainen etukäteen tavallaan näytetty rangaistuspotku nurkkaan, jonka Fernandez ottaa. Ja niin on sitten tämä ottelu ratkaistavissa tällä rangaistuspotkulla, joka seuraavaksi tulee, ei suinkaan, tai miksei tavallaan tälläkin, jonka Paak epäonnistuneesti laukaisee. Hänelle tarjotaan nyt sitten tämän ottelun ratkaisua ja sen hän myös tekee. Harhautti perusteellisesti Dasayevin ja niin Amerikka on vienyt tämän kamppailun nimiinsä näillä numeroilla, eli rangaistuspotkukilpailun 4-3 ja kun siihen lisätään sitten pelin varsinaiset maalit, niin lopputulos on 6-5 Amerikalle. Me olemme olleet mukana ystävyysottelussa, todellisessa jalkapallon ystävyyskamppailussa, jossa on pelattu mukavaa, nättiä, siistiä peliä, taisteltukin aina jossakin välissä ja ennen kaikkea nautittu kaikki yhdessä mukanaolosta. Ja näihin kuviin me voimme päättää tämän pitkälle yöhön menneen lähetyksen ja todeta, että varsinainen peliaika päättyi näiden kahden välisessä kamppailussa 2-2 ja Amerikka vei loppujen lopuksi voiton rangaistuspotkukilpailun kautta. Nukkukaa hyvin, eli hyvää yötä.